Tästä lähtee pronssiottelu liikkeelle. Venäjä aloittaa ykkösnyrkillä luonnollisesti Bernikov, Apalkov ja Kuznetsov. Todella vaarallinen pelaaja numero 25 Jevgeni Kuznetsov. Muistetaan myöskin tuolta 20 kisoista vuodenvaihteessa. Teki siellä kovaa jälkeä ja viime vuonna 18-vuotiaissa myöskin erittäin hyvä. Pulkkinen pääsee siinä kiekkoon. Ensimmäinen paikka tulee Suomelle. Laukaus epäonnistuu. Donskoi yrittää vielä sinne maalin eteen. Hyvin Suomi aloittaa. Siitä päästään kokeilemaan Pulkkinen tuosta keskeltä. Ja Venäjä aloittaa ihan hyvin alivoimaan ja pääsi sieltä jopa hyökkäämään. Namestnikov ja loistava tilanne, mutta Iilahti torjuu. Iilahti oli onneksi hereillä tässä. Suomen ylivoiman viisikko ei ollut hereillä. Pelattiin löysästi toi tilanne aloituksesta lähtien jo. Oltiin vähän unessa ja Venäjä lähti nopeasti iskeen vastaan. Hienosti pelastaa kaksikko tämän tilanteen. Näin, ensimmäinen erä takana. 18-vuotisten MM-pronssiottelua Suomi-Venäjä ja tilanne se on 0-0. Yksi rangaistus nähtiin erässä Venäjän Apalkov, mutta maalia ei yhtään. Tästä lähdetään toiseen erään ja Suomella tosiaan ihan positiivinen ensimmäinen erä. Ainoastaan maalit puuttuu ja nyt niitä sitten odotetaan. Suomi hallitsee ensimmäistä erää. Ottelussa yhteensä 2-2 ja Suomella ainoastaan 1-2 tuo Miro Hovisen jäähy. Oikealta loistavasti sinne takatolpalle yrittää Venäjä tilannetta rakentaa. Sinne oli menossa Salunov. Näin Venäjän ylivoima ei tuota tulosta vaarallinen vastahyökkäys. Siinä olisi paikka Suomella, mutta ei mene Paajasen veto sisään, vaan Vasilevski torjuu. Siinä oli ihan selvä 3-2 ylivoimahyökkäys meille. Venäläiset kaikki hyökkäjät lähti vaihtoon ja näin aukesi meille loistava tilanne siinä. Mutta nämä on vaan semmoisia paikkoja, nämä pitäisi pystyä nyt käyttämään hyväkseen. Andrei Vasilevski, hänen seuransahan on Salavat Jule Vufa. Ei toki vielä tuolla KHL asti ole päässyt kokeilemaan, mutta tulevina vuosina varmasti hänelle saatetaan siellä vastuuta leipoa. Mutta niin kuin todettu, niin erittäin nuori mies vielä kyseessä. Vasta 15-vuotias ja mittaa se 188 senttiä, saattaa poika siitä vielä kasvaakin aika lailla. Pulkkisen laukaus ja komea maali! Siitä tempaisee Teemu Pulkkinen heti sinisen jälkeen ja Suomi johtaa 1-0. Loistava suoritus Pulkkiselta ja nyt tuli sitä laukausta. Puhuttiin, että ampuu enemmän, niin voi tulla tulos. Nyt se tuli suoraan tää maali. Ei tarvi aina viedä tuonne laitojen viereen ylivoimalla ja alkaa jauhaa sitä kuvioa kuntoon, vaan siinä Pulkkinen käyttää sitä, mitä aika monta kertaa käyttänyt tässä Turan parasta puolta, eli tuota laukausta. Hänellä on loistava laukaus siinä. Venäläiset puolustaja pudottaa viivasta, niin ihan oikein Pulkkinen lähtee siinä itse ampuu. Ja todella kova ja tarkka laukaus tuonne mailakäden puolelle. Erittäin hieno laukaus. Markus Granlund 20 sekuntia erää jäljellä antaa isoveljelle kiekko Mikael Granlund viivaan. Nopea Pulkkisen laukaus, se menee ohi ja sitten irtokiekko aina Suomen päätyyn saakka. Pulkkinen hakee 10 sekuntia jäljellä. Ja vielä päästään siitä hyökkäämään. Pulkkinen yrittää siinä itse tulla sinisen yli ja hakea vähän samanlaista ratkaisua kuin avaus maalissa. Ja näin soi Summeri Minski. Se 2 erää takana. Pronssiottelu Suomen ja Venäjän välillä. Suomi johtaa 1-0 Pulkkisen maalilla. Pronssiottelun jäljellä tosiaan vielä 1 erää. Ja mikäli 60 minuutin jälkeen ottelu olisi tasan, niin siinä sitten 10 minuutin jatkoerä pelataan ja mahdollisesti rangaistuslauskauskilpailu, jos sekään ei vielä tulosta toisen. Mutta tällä hetkellä tilanne oli siis se, että Suomi pääsisi juhlimaan 18-vuotisten MM-pronsseja 3. kerran MM-historian aikana, mutta katsotaan miten käy. Joo, siihen on vielä pitkä matka, että kauden viimeinen erä lähti tästä käyntiin ja paljon on vielä hommia tehtävänä. Nyt olisi hyvä sauma avittaa sitä pronssin tuloa, että saisi maalin tähän ylivoimaan. Kiekkoa Pulkkiselle, Pulkkinen rauhallisesti tulee keskelle eräinen laukaus ja Vasilevski torjuu. Se on loistava liike Pulkkiselta. Valelaukauksella potku keskelle siitä laukaus, mutta edelleen täytyy kyllä kehua tätä Venäjän maalivahtia. 94 syntynyt pelaa kyllä todella hyvin ja aivan uskomattomia torjuntoja sitten tässäkin ottelussa. Tässä Suomen kakkosmaalivahti Chris Gibson, joka pelaa tuolla Quebecin junioriliigassa Chikotinin joukkueessa tosiaan. Ehditti jo kertaalleen joukkueesta pudottaa, mutta kun Aittakollia loukkaantuu, niin kutsuttiin sitten takaisin kakkosmaalivahdiksi. Ei ole siis yhtään ottelua turnauksessa pelannut, vaan Iilahti on sitten kaikki matsit hoitanut. Ja sitten kiekko menee maaliin ja Suomi johtaa 2-0. No niin, hienoa, että saatiin tähän nyt toinen maali. Nyt on hyvä hengittää, että pystytään ennen kaikkea käyttämään noin Venäjän hölmöilyt jäähyt. Ne käytetään tällä ylivoimalla hyväksi ja onnistumisia näissä. Niin
Tietää hyvää jatkoa ajatellen. Nyt vaan pitää se, ettei aleta passivoituu tuohon, vaan jatketaan tätä samaa myllytystä vaan rohkeasti tuonne Venäjän päätyyn. Tässä nähdään Markus Granlund syöttää ja Mikael Granlund etutolpalta sisään. Veljekset kuin Ilvekset ja tilanne on 2-0 tosiaan. Nyt tulee Suomelle läpi ja jo paikka Vasilevski ja kiekko menee sisään ja Suomi menee 3-0 johtoon. Näin loistava harppuna isku Suomelta ja tilanne on nyt 3-0. No siinä oli todella loistava yksilösuoritus ja näinköhän tässä alkaa olla pikkuhiljaa pronssin varmistelua, mutta joka tapauksessa Donskolta niin aivan loistava suoritus. Että tärkeäseen paikkaan tulee hänen turnauksen avausmaali. Markus Granlund. Näin, Donskoi olisi siinä keskellä valmiina. Vielä pelataan Pulkkiselle, loistava maali ja siitä numerot kääntyvät jo 4-0. Markus Granlund tarjoilee. Aivan upeasti pelattu siinä, että veljekset tarjoilee siinä Pulkkiselle ja todella hieno maali. Tämä oli kyllä harjoiteltu kuvio, että näki kaikista, että siellä tiedettiin kun syöttö lähtee, mitä tulee tapahtumaan. Eli nyt on tätä, sanotaanko Suomen ominta peliä. Siellä on näitä hyviä yksilöitä ja varsinkin ylivoimalla. No joo. Taitava raiti hyökkää Pulkkinen siinä näyttää. Niin ja Granlundin veljekset ja Donskoi, niin kyllähän siinä on taitoa ylivoimalle enemmän kuin tarpeeksi. Ja hienoa, että se nyt tuottanut tässä pelissä upeasti tulosta. Suomi pääsee tästä hyvään hyökkäykseen. Donskoi menisi siellä oikealla. Ja siitä tulee maali, suora ratkaisu ja kiekko sisään. Pulkkinen ja näin tilanne 5-0. Puhuttiin Pulkkisesta, hän on maalintekijä, niin tässä on just osoitus kanssa maalintekijistä.